Mä oon aina unelmoinut näyttelemisestä ja laulamisesta. Ja mä oon jo 10-vuotiaana sanonut, että musta tulee sitten laulaja ja näyttelijä ja lähetystyöntekijä. Ja mä oon ihan samalla linjalla kyllä edelleenkin. Ja mulla on ollut elämässä sellainen pitkä etsintävaihe, että mä oon yrittänyt hakea sitä omaa tietä, että missä mä opiskelisin ja miten mä pääsisin tekemään musiikkiteatteria. Mä oon vähän päässyt sitä opiskelemaan sitä musiikkiteatteria, mutta Suomessa on hyvin vähän semmoisia kouluja. Oikeastaan nyt ei ole enää yhtäkään sellaista paikkaa, missä sitä oikeasti pystyisi opiskelemaan, niin että siitä valmistuisikin johonkin tai joksikin. Mutta nyt Jumala on järjestänyt mulle aivan ihmeellisen mahdollisuuden lähteä Amerikkaan vuodenvaihteessa ja opiskella siellä kristillisessä yliopistossa musiikkiteatteria. Ja mä oon niin onnellinen, että Jumala on avannut mulle nämä ovet ja pääsen vihdoin tekemään sitä, mitä mä oon aina unelmoinut tekeväni. Ja mä oon nyt viimeiset 8 vuotta odottanut, että se ovi aukeisi. Nyt mä haluan sanoa, että Jumalalle on ihan kaikki mahdollista. Ruvennut tässä pikkuhiljaa itsellekin valkeneen, että mikään ei ole mahdotonta. Multa on kysynyt jotkut ihmiset tätä, koska mä aion luovuttaa ja milloin mä aion valita jonkun muun ammatin. Ja sitten mä oon sanonut, että en mä aion luovuttaa. Ja nyt mä oon siitä niin onnellinen, että mä pidän kiinni sitä, mitä Jumala on sanonut mulle. Ja haluan rohkaista siihen kaikkia, että jos Jumala on antanut sulle jonkun unelman, niin pidä siitä kiinni ja älä ikinä luovuta.